Hei, tässä on taas TNT Freak ja uusissa jaksoissa. Viime jaksossa tosiaan kävimme, tai alamme kerään puuta taloa varten. Ja kävimme muutamia muitakin asioita. Niin tässä jaksossa sitten alamme rakentamaan taloa. Ja keräämään enemmän materiaaleja. Ensin pitäisi löytää hyvä paikka sille talolle, johon sen rakentaa. Ja sen jälkeen tosiaan sitten rakennuspuuhiin. Kerätään tästä joku stäki, tai no ei ihan stäkiä, raakapuuta vaan ainakin joku 30. Se riittää näin alakuun. Noin. Kuvanlaatu oli tuossa edellisessä videossa ainakin ihan hyvä. Että tässä oottakas hetki. Noin, anteeksi tuo häiriö. Jatketaan. Kuten... Otetaanpas vielä pari puuta tuosta. Eiköhän ne sitten riitä. Vielä pari. Otetaan tämä puu, niin mennään sitten etsimään talopaikkaa. Tehdään se talo vaikka tähän. Nyt on ihan kivasti puutakin, niin tässä on metsä vieressä, niin tehdään tähän. Ei tehdä kovin suurta, kun ei tarvi vielä. Sitä voi sitten laajentaa. Oho. Pitäisi kyllä saada mahdollisimman nopea kaivokset, että saisi parempia välineitä. Kun nykyiset välineet on hieman huonot. Mutta eiköhän sekin asia järjesty. Vielä tässä videon aikana. Tehdään tästä nyt vaikka 4 korkea tästä talosta. Se riittää nytten aluksi. Ainakin jos ei tehdä toista kerrosta. Noin, ja sitten yhä tämä kerros. Niin sitten alkaakin olleen aika hyvä. Puukin kyllä loppuu kesken, että pitäisi lähteä sinne kaivoksiin. Ai. Tehdään vaikka tuohon ovi.
Noin. Tehdään tähän vaikka tämmönen pieni kaivos. Tai ei tätä voi kyllä kaivoksikin sanoa. Tällainen mistä haet onkin kopplestoneja. Oho. Nyt kyllä iskettiin kultasuona. Kunnon luola. No, tutkitaan sitä seuraavissa jaksoissa. Kirjataan nyt vaan tää kopplestoneja tästä vähän. Otetaan tuosta samalla nuo hiilet, mitä tuossa on. Pari hiiltä. Eiköhän minulle päritä nyt aluksi. Tämä pitäisi kyllä merkata jotenkin hyvää paikkaa. Mutta ja tuolla on hieno vuori. Mennään sinne kiinni sitten tulevissa jaksoissa. Siihen menee vielä aikaa, kun tuonne vuorelle menemme. Kaivoksiin menemme varmaan jo ensi jaksoissa. Tässä jaksossa kuitenkin jatkamme vain tätä talon rakentelua ja teemme varmaan aika lailla talon valmiiksi tässä jaksossa. Niin sitten voi keskittyä seuraavissa jaksoissa noihin kaivoksiin sun muihin juttuihin. Täällä on kyllä paljon puuta. Tässä on hyvä paikka rakentaa talo. Laitetaan tuohon, niin nähdään, että kuinka paljon meillä on puuta. Jopa vielä vähän, niin saahan tuo talo kuitenkin aika lailla seinät pystyyn, kun tulee yökin, niin pitäisi kyllä laittaa lampaita, että sais villaa. Mutta nyt pitäisi saada kyllä tuo kattokin perästi valmiiksi. Tähän olisi tuosta muutama soihtuja. Äkkiä ovitukkoa ja katto. Tuohon tortsia, tuohon ja tuohon. Tietenkin tuppimia. Onko mulla onneksi sitten kun tämä talo saa valmiiksi, niin se ei mene tätä puuta hirveästi joka paikkaan, että sitä ei tarvitse sitten hirveästi kerätä. Tietenkin mitä nyt laajentaa sun muuta tekee, niin siihen menee puuta, mutta ainakin me tiedetään, että tuolla alla on ironia. Kaikkea muuta. Se tuo löytyy vaikka Timua.
Aletaan tekemään tätä lattia. Oho. Siellä sortui tuo hiekka pois. No, eipä tuo haitanne. Tästä voi muuten hyvin lasiakin tehdä, kun on tätä hiiltä näillä, hiiltä noin lähellä. Ja hiekkaa, niin ei tarvitse sitäkään lähteä mistään kaukaa hakemaan. Mulla ei kyllä puut riitä mihinkään, mitään taas lähteä päivällä hakemaan. Tehdään tuohon tuollainen reikä, niin nähdään, että milloin tulee päivä. Tulipas tänne pimiin. Pitänee laittaa tortseja. Vaikka tuohon ja tuohon ja tuohon ja tuohon. Täytetään nyt tämä lattia niin pitkälle kun riittää puuja. Sitten aamulla lähdetään hakemaan lisää puuta. No eipä se pitkälle riittänyt. Mennään tutkimaan vähän tätä kaivosta. Se mitäs täältä löytyy. Spawnaakaan tänne hirveästi mörkyä. Ei mun kyllä millä pitää materiaalia, millä mennä tutkiin tuota. Ehkä jätän sen sinne ensi jaksoon. Sen tutkimisen. Mennään takaisin ylös. Siinä on paljon endermaneja. Tuli se aamu. Itse asiassa en jaksa mennä tuonne. Mä menen hakkaa sitä puuta sitten tässä vai. Ei ainakaan vielä näytä hirveän pahalta. Kunhan katsotaan tästä tälleen. Ja sen huomasi tietenkin. Itse olisi pitänyt tehdä kevästikin miekka. Ja mun katolla on skeletoni. Karkuu. Nyt kyllä tarvitaan aika kiperästi miekkaa. Toivottavasti ne ei huomaa mua. Ei huomannut. Huomas sittenkin. Ai. Kuole. Romu. Lammas. Villaa. Saa sänky.
Tuollahan mörköjä enemmän kuin sielu sieltä. Pitää vaan pysyä erossa noista. Jos aikoo pysyä hengissä. En ollut täällä. Spideri. Ei, en ollut täällä. Eiköhän oo puutteeksi yöksi riitä. Mä en mitään tykkää tuosta skeletonista. No niin, siitä tulikin jo stäkki. Ois villaa 3, niin pystyis tekemään sängyn, niin ei tarvitsis ootella tuota päivää niin kauan. Pakko se on oottaa, kun ei oo sänkyä. Juu. Jes, aurinko nousee. Laitetaan sille normille. Wow, siellä oli skeletoni. Itse asiassa pitäis löytää possuja. Eikä spidereita. Possuja tai kanoja pitäis löytää. Niissä ois ruokaa. Ei nälkä yllättäisi. No, pakko tyytyä siihen mitä on. Kerätä tuota puuta. Kun on saanut tosiaan tätä kerättyä tarpeeksi, niin tuon talon suhkot valmiiksi, niin katsotaan sitten mitä tehdään. Miksi sinäkin hyökkäät vielä mun kimppuun, vaikka on päivä? Mä saan kohta TNTt. Milloin mä kyllä ruokaa ottaisin kuin TNTt. Jos siitä lähdetään. Hetkinen, tuolla lampaita, niin niitä saa villaa. Pitää mennä hakkeen. Pitää saada villaa, että pystyy tekemään sängyn.
Noin. Nyt mä pystyn tekemään sen. Pysyy yöt sen tähän hengissä. Se on pääasia. Etteikö ole just jollekin ilkeille spiderille tai jollekin. Lopuu jo vesisahe. Kirveskin menee ihan kohta rikki. Meni jo. Ei tuu mitään. Onneksi mulla on kuitenkin niin paljon puuta, että saan tuon katoa aika lailla valmiiksi. Ja minkälaisen katon sitä tekis? Tekisikö vaikka tällaisen? Eiku oho. Tämä tässä on ylimääräinen. Tämä tässä on ylimääräinen. Tuolla on ylimääräinen. Perkele, pentelee. Misklikkejä koko ajan. Ensi jaksossa tosiaan varmaan mennään sinne kaivuksiin ja siitä eteenpäin. Ei ole vielä tietoa. Että mitä tehdään. Yhtä puuta vaille jää. Niinpä tietenkin. Jes. Noin. Nyt on katto valmis. Sitten katsotaan vain paikka 1. Otetaan tuolta vielä pari puuta, niin pystytään tekemään se sänky. Vielä pari puuta.
tästä jatketaan ensi kerralla, ja se olisi nytten vähän niin kuin moro.